täällä Luonnonvarakeskuksen Maaningan toimipisteessä Halolassa. Viime talvena järjestettiin kuivikekoe, jossa oli tarkoitus tutkia tuon separoidun kuivajakeen vaikutusta eläinten hyvinvointiin. Ja meillä oli siinä kaksi koeryhmää puolen vuoden kokeessa, jossa toista ryhmää kuivitettiin ensimmäinen 3 kuukautta kuivajakeella ja toista turpeella. Ja sitten 3 kuukauden jälkeen sitten näet kuivikkeet vaihdettiin päikseen ryhmien välillä. Ja tämän kokeen aikana seurattiin muun muassa lehmien utoreterveyttä ja puhtautta. Koe sujui pääasiassa hyvin ja kuivajaat toimi kuivikkeena varsin hyvin, vaikka meillä ei kuivikekäyttöön tarkoitettua separaattoria olekaan. Eli kuiva-ainepitoisuuksissa jäätiin alle sen tavoitellun 35%. Ja utoreterveydessä kuivikeryhmien välillä ei ollut eroa. Lähinnä siis somaattisten solujen määrässä. Utaretulehustapauksia oli molemmissa ryhmissä kokeen aikana, mutta niitä ei voinut suoraan yhdistää siihen käytettyyn kuivikkeeseen. Eläimet puhtausluokiteltiin 2 viikon välein iltalypsyllä ja siinä katsottiin takajalkojen, takaruumiin ja utareiden puhtautta, niin kuin welfare quality lypsylehmien protokollassa katsotaan. Ja takaneljänneksen ja takajalkojen osalta puhtaudessa ei ollut ryhmien välillä eroa, mutta kuivajakuivikkeella lehmien utareet oli puhtaammat. Halolassa kuivajakeen käyttöä kuivikkeena on jatkettu myös kokeen jälkeen, mutta tosiaan kun se kuiva-ainepitoisuus oli vain noin 25%, niin sitä on käytetty sitten hieman tuunattuna, eli siihen sekoitetaan jotain muuta kuiviketta sekaan. Aika paljon on käytetty lyhyeksi hakattua olkisilppua ja tällä hetkellä kuivikkeen seassa on noin puolet turvetta, eli kuivajaeturvesekoitus. Suomessa separoinnissa tai kuivajakeen kuivituskäytössä kannattaa lähinnä ottaa huomioon se, että se separaattori on lämpimässä tilassa. Muuten kuivajae toimii suomalaisissa olosuhteissa ihan yhtä hyvin kuivikkeena kuin muutkin kuivikemateriaalit. Tärkeää on vaan muistaa se, että se käytetään mahdollisimman tuoreena separoinnin jälkeen, ettei siellä sitten pääse sitä haitallista bakteerikasvua syntymään. Separoitua kuivajaetta, kun käyttää kuivikkeena, niin on hyvä muistaa aina se, että se kuivajae käytetään kuivikkeeksi mahdollisimman tuoreena. Hyvästä lypsyhygienistä pidetään huolta ja myös se, että ne parret käydään putsaamassa säännöllisesti. Eli pyritään kaikin keinoin ehkäisemään sitä, että siellä kuivikemateriaalissa alkaa sitä ei-toivottua bakteerikasvua tapahtuma. Tämä on nyt niinku ihan alkutekijöissään, että meillä on nyt parisen kuukautta, mitä ollaan nytten separoitu. Ja niin kuin näistä pedeistä näkyy, niin nämä on vielä niinku tietyllä tavalla rakennusvaiheessa. Tai niin kuin sen parren täyttö. Ja siinä on olennaista se, että sitä partta ei voida täyttää niin kuin kerralla täyteen. Meillä oli navettaremontti suunnitteilla. Ja sitten kun mietittiin, että millä me ruvetaan kuivittamaan, tässä navetassa oli vanhat parsipedit, jotka olivat täysin kuluneet. Joka tapauksessa jouduttiin jotakin uusimaan. Sitten toinen ongelma tässä oli myös se, että nämä parret oli vähän liian lyhyet. Yksi olennainen asia oli tietysti lehmien hyvinvointi. Miten saadaan lehmille mahdollisimman hyvät olosuhteet. Ja tavallaan tässä nyt sitten yhdistyi se, että me saadaan lehmille hyvät parret. Ja sitten näillä parsirakenteilla niin pystyttiin sitten vähän saamaan näistä vanhoista parren mitoista niin lehmille sopivammat olosuhteet. Ja sitten vielä ehkä se yhtenä seikkana, että tietysti kuivikekustannukset jäävät huomattavasti alhaisemmaksi ja tämä lietteen levitys vähän helpottuu, kun se on separoitua pääsääntöisesti liet. Lehmäthän tietysti on tyytyväisiä, kun ne pääsee hyvään petiin makaamaan ja käyttäjätkin on ihan tyytyväisiä. Ja lehmät pysyy puhtaana. Meillä nyt on tällä hetkellä 130-150 000 solut, joka on meidän mielestä ihan hyvä taso. Aikaisemmin tässä navetassa niin näiden lehmien parret eivät olleet riittävän hyvät ja lehmillä oli paljon hiertymiä. Mutta siitä näyttää jo nyt, että
että tuota, se on, on tuota selkeästi parantunut. Tässä vaiheessa on hirveän vaikea ruveta, että lähdetäänkö me suosittelemaan tätä muille tai ei. Itse me kyllä tähän niinku uskotaan, että sitä varmaan niinku, tästä ei hirveän paljon Suomessa ole niinku syväparsista tai tuota separoidusta lietteestä. Ei ole kovin paljon kokemuksia, mutta tällä hetkellä niin se vaikuttaa siltä, että tämä on niinku hyvä tuota systeemi. Ja tai seuraavat kuukaudet ja seuraava puoli vuosi ja kesäaika sitten näyttää vielä enemmän paremmin, että miten tämä homma tulee toimimaan. Eläimet on ottanut tosi hyvin vastaan nämä syväparret sillä tavalla, että niin kuin täällä on pääsääntöisesti tosi rauhallista täällä navetassa. Ja kun katsoo, meillä oli semmoinen hyvä esimerkki, että tässä osassa navettaa tai nämä kaksi parsriviä, niin näissä oli jo syväparret käytössä ja sitten tuo kolmas ruokinnapöydän lähellä oleva parsi, jossa ei ollut vielä siinä vaiheessa, niin se kun tuolta navetan päädystä katsoi, niin nämä kaksi riviä oli täysin miehitetty ja tuo kolmas oli sitten tyhjänä, että kyllä ne niin kuin lehmät näkee sen. Ja sitten yleensä kun on tänne uutta kuiviketta levitetty, niin siinä ei mene kovin pitkä aika ennen kuin kun taas parret täyttyy. Että kyllä niin kuin, lehmät on äänestänyt näiden puolesta.